Moi! Moi! Eli me aloittiin nyt tää Nyt kokataan blogi. Ja tosiaankin me kuvataan. Niin. Tää video tulee nyt mun puhelimella eli iPhoneilla. Mut muut me kuvataan järkkärillä. Tällä me ei ikinä kuvata. Tällä iPhone-puhelimella ei kuvata siis. Tai mun kompaktikameralla tai sitten ehkä vähän myöhemmin dikkarikameralla jopa. Ja Tabletilla. järkkäriäkin me käytetään. Niin mä sanoin alussa järkkäri. Ja sitten mun tabletti aina joskus. Sori tää huolettomuus. Eli tässä on. Joo, mä oon siis Jasmin, mutta mä oon kavereille ja tutuille Jassu. Ja mä oon Aiskun kanssa samassa koulussa samalla luokalla siis. Ja mä oon 13 ja me tehdään ehkä nyt tässä vlogissa siis niin kuin köksänläksyjä ja testataan kaikki reseptejä. Jos meidän tekee meidän syödä vaikka jotain ja tehdään itse, niin me testataan sit niitä kaikki. Ei mun muuta oikeastaan ehkä. Ja tosiaankin mä oon Aisku. Ja mun oikein nimi on Mariam. Ja mä oon siis toinen ylläpitäjä. Ja Jassulla on enimmäkseen ne kamerat. Mulla on yksi dikkari ja sitten tietokone. Jassulla on järkkäri, dikkari, kompaktikamera, ja iPhone. Ihan sama. Mut kumminkin. Ja tabletti. Ja tietokone. Ja mulla on tietokone ja dikkari. Niin kuin mä sanoin, tää menee tosi monimutkaiseksi. Mä oon 14, mä oon 7B:llä. Mä oon jäänyt luokalle. Tää väri tässä naamassa tulee siitä, että mun äiti on suomalainen ja iskä on gambialainen. Hyväksykää se! Joo, ja tosiaankin just niitten köksäjuttujen takia tää vlogihan on luotu. Vlogi, ihan sama. No lisäys tohon, koska me ollaan niin laiskoja tehdä köksänläksyjä. Niin, se on totta. Ja meidän pitää saada edistystä, ellei me haluta nelosia. Et semmoset on nyt tulossa, mutta katsotaan sitten, että miten ne numerot muuttuu. Muuttuu kolmoseksi. Niin, mut eipä meillä enää mitään muuta. Heippa. Se on sekin moikka. Moi!